Terve! Se on moro. Vasikat on tältä päivää ajettu. Ensi viikonloppuna ajetaan Jalasjärvellä jokkiskisat. Kasipuolikkaan sai tuoda Härmän kisosta kotiin, niin Jonin kanssa tuumattiin, että lähdetäänpä sillä sitten Jalasjärvelle. Siinä nyt on jonkun verran hommaa, takapää, etupää, kytkin. Kytkin mä siihen vaihdoon eilen ja vähän laitoon tavaraa jousien alle. Nyt vielä mettästetään siihen uusi etunapa, koska se meni kyllä niin klinuihin, että siitä ei kyllä saanut enää tuosta kuskin puolen navasta. Se on vähän Jonin hommaa, kun se nyt sillä ajaa toisessa luokassa. Ja Jonin kanssa lähtee tuolla autolla, millä se oli Honkajoella. Siihen nyt on tehty, siitä on vähän vaihdettu imusarjaa ja siitä on ehkä saatu pikkuisen parempi vielä, mitä se oli siellä kisoos. Lähdetään köykkerille ja varmaan lähdetään tänään sitten testaamaan vielä sitä Jonin autoa vähän tuonne haadukseen. Terve! Tähän on tämmönen huono kunto tuo kaikki. Sä oot vähän kerinyt lehtiä tänne ja... Joo, äiti käski haravuoren, on tänne tuonne. Joo. Onko tää kova kalusto? Pakko olla, kun sun tekee. Tai laittelee. Tää paikka maalat. Kuinka voi olla nuo vaikka niin hyvä maalaaja ollut? En tiedä. Varmaan oli keli niin huono kuin. On sulla aarteita täällä? Joo. Tää on kaiken näköistä. Hitler ja Stalin. Niin järkytyvän näköinen. Mulla on sellainen olo, että I made a beast. No mitäs täällä nyt on parin kuukauden aikana tapahtunut, kun ei oikein mitään kuvaushommia tässä ollut? Joka päivä on oltu tallis. Tehty vähän kyllä kisa-autoja. Omia ja muitte. Kyllä tässä on aikaa saanut kulumaan. Vähän liikahankin pitäisi, tai kokeilla penkittää tuo moottori yhden riittävän liikahan. Jos ei ole, niin paloksi taas. Nokat sä menisit siihen vaihtaa vai mitä siinä oli? Nokat vaihtaa se teho, kun on niin vanhat nokat. Mutta kun se on ollut niin tosi hyvä, että penkissä kuulemma ollut tuo moottori, niin kokeillaan nyt katsoa ensin nuota, minkälainen se. Mulla on sateenvarja. Ei mulla kyllä oo. En mä kyllä tullut täältä crafterissa pihalle. Sä oot mennyt kyllä itse ihan rauhassa kiertä. En mäkään mene. Sä saa Toni testaamaan. No miksi mä menen testaamaan? Tuosta jotain niin ohjauskanitti jostakin. Toi hammastangon tuo, mikähän laakerit olikaan rikki. Koille vaihtaa sen, kun ei vittin uutta ostaa. Joo. Kokeillaan nyt pyöris ratti tällä kertaa ympäri asti.
Ja mä teet sen muutoksia honkeen jälkeen tuohon hoija. Joo, muuten mopo pois ja kammiota kokeilin tilalle laittaa tuohon, kun se ei ollut ihan se moottori sellainen. 12 heppaa tuli lisää ja 9 newtonia lähti pois väännöstä, mutta kokeillaan näin tällä kertaa ja vaihdetaan nokkaisen seuraaviin kisoihin, saadaan pitää taas suojella näin. No joo, nyt on lauantai-ilta, auto on taas tätä kärryillä ja kisa valmiina. Iso kiitos Jonille, se näppäs mulle vähän etupäätä tuohon tuossa viikolla kondikseen ja tällaista perus vähän oikomisjuttua ja tällaista. Oi, me lähdetään tosiaan Jalasjärvelle. Mä en oo ikään Jalasjärvellä vielä ajanut, että varmaan aluksi ainakin on vähän sellaista opettelua, että mihkä vaihteella, millä vaihteella mennään mihkäkin. Toivottavasti saadaan vähän tuota onnistuneita lähtöjä ja päästään vähän sitten muita haastamaan. Ei kai siinä, nyt kotia saunomaan ja vähän syömään ja aamulla mun tuu hakemaan hiasen ja kisakalustoja ja lähdetään Jalasjärviä kohden.
Se on moro. Joo, tosiaan Jalasjärven kisat tuli siinä ajeltua ja mä olin yleisen 9. Mä oon ihan tyytyväinen sillä lailla, että taas pääsi finaaliin ja sai pytyn viedä kotia. Ensimmäistä kertaa olin tosiaan ajamassa tuolla Murtoharjun radalla. Tää oli kyllä oikein mieleinen rata, tämä Jalasjärven rata. On kyllä hienoa työtä tehnyt jalasjärveläiset tämän radan eteen. Tosi hieno ja nopea rata laskettaa. Tuun kyllä toistekin. Jonilla siinä yleisysluokassa hajosi mäntä. Ja siitä oli noin parikymmentä tarjousta ja Jonin auto sitten lähti kyllä maailmalle. Sitten Joni ajoi tuupparin luokassa täällä mun kasipuolikkaalla ja oli komialla ajolla sitten toinen. Niin kuinka hyvä ajo ajaa siitä? Käsijarrut jää vielä täällä ranteella. Siellä vähän ranteella ja... Tässä vähän pyörittää tätä niinku. Tiedätkö kun kaupaset ostoskärryt ja rattia? Niin muuten onkin samalla aina joo. Keski-Äijön Sanna sitten ajeli naisten luokassa täällä mun autolla ja se vähän meni huonohon kondikseen sitten tuossa välierä lähdössä. Tosi vaikea tilanne kyllä, kun pääsuoralla tulo töötti kylkehen, niin mitäpä tuossa oikein tehdä. Pappoluokassa tähän tuli jotenkin vikaa tuohon moottoriin, siitä vissiin kuuluu vähän jotenkin pamahdusta ja sitten se sammuu. Nyt justin otan moottoria irti tästä kotona, otan sen tuohon kärryille päin ja vien sitten tuonne Rantalan Terolle tämän auton. Tämä tuli tähän kupeamallinen tästä autosta, mutta onneksi nyt on pelliä ja tällaista kosmeettista vikaa enemmänkin tässä, että mitä korttimerkintää tähän autohon ei kumminkaan tullut. Vähän kyllä tuossa naudatti, kun otin kannen pois tuosta, että joo, että tehtiin tosiaan 15 suojaa. Että joo. Mä voisin tehdä sellainen, että etsi kuvasta puuttuva osa, sellainen hieno kuva voisi katsoa. No 1, 2, 3. Tuolla vähän puuttuu jotakin. Se tosiaan hajos mäntä ja yksi venttiili on poikki. Mä uskon, että tuo venttiili on mennyt ensin poikki ja se on sitten syönyt tuon männä. Mutta kansi nyt ei ole ihan paha. Kannesta varmaan saan tehtyä vielä. Melkein pitää vertaa moottorikökkärille ja pitää jonkunlainen kriisipalaveri, että kuinkahan tästä nyt sitten eteenpäin. No joo, nyt on tiistai-ilta ja autostoitu moottori pois ja purettu ja todettu ja näin. Menkää ihmeessä vierailemaan tuolla Röystores. Sieltä kun sä vähän tilaat Röyslippistä, niin sä tuet tätä mun harrastusta ja samalla autat tuota Röys-hommaa eteenpäin. Kiitos paljon kun katsoit videon. Muista tilata kanava ja tykätä videosta ja palataan seuraavissa videoissa ja katsotaan nyt, mitä tuolle kasipuolikkaalle tapahtuu. Se on moro.